aloin tekemään koruja sen takia, koska mä en löytänyt semmosia pieniä kauniita asioita, jotka tois mulle sen tietyn fiiliksen. Ja tavallaan semmosia symboliikkayhteyksiä. Praasniikat ennen oli sitä, että vaikka pyhäinpäivä ajateltiin, että esi-isät tulevat lähelle. Ja niihin otettiin yhteyttä. Ja juhlittiin yhdessä. Mutta nyt se on ehkä enemmän sitä, että mä tulen yksin työhuoneelle ja mietin, mitä mun mummoni elämä on ollut ja yritän kunnioittaa sitä tekemällä tietyn muotokielen koruja. Haluan niin kuin tuoda nykyaikaan sitä, mitä itse ajattelee, että ne praasniekat ja muuten se karjalainen kulttuuri on ollut. Että jotenkin sitä iloluontoisuutta, sitä runsautta, yhteisöllisyyttä, tiettyä semmoista vapautumista, jotain semmoista, mitä pahasti puuttuu tämmöisestä meidän ajasta. Ehkä hieman hassustikin minä tulen yksin työhuoneelle näin vaikka pyhäinpäivän aikaan tekemään koruja. Ennen olisi ollut monen sukupolven kanssa mielettömät bileet. Onni. Onni osallisuudesta, luontoyhteys, intuitio, koristautuminen, hyvinvointina, tyyliin, korut, kumpparit jalassa. Ei siitä lähtien, että ajatellaan, että edustetaan jotakin tai lähdetään jonnekin näyttäytymään, vaan siitä lähtien, mikä tuntuu itsestä hyvältä ja miten on hyvä mennä ja kuulua tänne paikkoihin.